Tänään Folken matkassa yritämme ottaa valokuvia liikkuvasta autosta ja näistä henkeä salpaavista maisemista, mutta se ei onnistu. Joten me kuvaamme nyt Anttia. Missäs täällä ollaan? Täällä ollaan ilmeisesti jossain, tai siis tuoltahan me lähdettiin San Luis Potosista ja siellä näkyy navigaattorin kuva, eli suomeksi keskellä ei mitään, matkaa on vielä jäljellä, 3,5 tuntia. Todennäköisesti taukoja pari siinä vielä pidetään, niin koko päivähän tässä meni. Ja mitä kuuluu sikaosastolle, hovikirjailija Risto? Täällä kirjoitetaan muistelmien ensimmäistä osaa Risto Lahti, Elämä ja teot, osa 1-8. Ei vaiskaan. Täällä muistellaan porukalla, mitä eiliseltä meijeri- ja navettakierrokselta oikein opittiin. Ja Toissa päiväiseltä. onko pakko nillittää? Aina on pakko nillittää. No, Antti on ihan niin kuin aina ennenkin, mutta kyllä sen kanssa täällä pärjätään. Kuten huomaatte, tunnelma on katossa ja sukkahiki haisee. Täältä tänään Folken matkassa meillä on sikatilan isäntä, metropoliitti ja herrasmies Risto. Miltä se aamupala maistuu täällä Meksikossa? Sanotaanko, että naudan vatsa on kokemuksena aivan uusi ja sen jäntevä rakenne tuo tiettyjä haasteita siihen, että vatta saadaan aamulla täyteen, mutta eiköhän tästäkin selvitä. Ja tämän kihelmöivän makunautinnon jälkeen lähdemme maatalousmessuille. Kiitos Risto! Ja tänään Folken matkassa meksikolaisessa rodiossa meillä on sama Risto kuin ennenkin. Miltäs näyttää? Kuten voitte katsoa kameralla tarkasti tänne ulkoareenoille, paikallinen väestö alkaa pikkuhiljaa kerääntyä viikon tärkeimmän kohokohdan ääreen. Vai mitä pojat? Moi! Moi! Moi moi! Kuten huomaatte, täällä on suurin määrin hevostaitureita areenalla ja pääsemme pian nauttimaan jostain aivan ennen näkemättömästä täällä hyvin lähellä areenaa ja tekijöilläkin tietysti saamme hieman maistella paikallista herkkua. Ehdottomasti jatkoon. Kiitos Risto!